Oi! Tää on niin vähän ajettu tää kone. Mitäs työkaluja täällä on? Onks toi niinku tankkaus? Mitäs työkaluja täällä on? Täällä ehkä saa. Larilla on varmaan kuuluu. Hei kun siellä on varmaan jotain. Kuski on ihan perus kunnan mies silloin. Puhelin siellä jo ei kiinnosta yhtään mitä nää niinku rantajätkät tekee. Mitä se haluttaa? Semmonen joku teräase. Lattarauta. Tää vois tehdä sellaisen tonnikalaveneen. Onks jotain muita samaa? Voit sä videoida kalakaupungua? Ei täällä vaan. Voit sä kalakaupungua? Täällä voi saada. Mua. Kyllä. Varo vähän jollain. No niin, homma hoituu. No niin, kato. Hyvä jatkoa. Kauhean vaikea varastaa tankki. Tuleeko siitä vielä joku passcode ja kaikki muut? Salasana ja... Tässä pystyy tehdä kunnon tonnikalaveneen, avaa vaan nää läpä jäitä. Sellainen valkoiva tonnikala, sellainen. Se pitäis vaan mennä tonne Norjaan pyytää sitä tonnikalasta. Siellä on tonnikalaa. Onko? Onko siellä bluefin? Eikö siellä nyt oo sitä? Bluefin. Siellä on bluefin liikaa. Sitä ei saa kalastaa. Se mega rauhoitettu. Olisiko joku ammattiukko? Mitä tää nyt tehdään? Jos laitat se pistooli sinne reikään varmaan. Otetaan ensin tätä kautta. Saadaan vähän kurvisia. Niin, näitä on pitää. Avaaks mä tän? Sparvovaatat. Katsotaan tuleeko sitä. Pääse. Onko ihan hyvä saada vähän painoa tänne puolelle? On kallella, se voi tulla kasistus. Joo. Iso aksi. Puolinen. Valuttaa. Sitten meidän pitää kuunnella, jos se on täyttymässä, niin se hörähtää semmoinen ilmaputki tuolta ennen. Se on täyttymässä, niin kuuluu semmoinen hörähdys. Sitten menee vielä sen jälkeen 7 litraa palta. Oletko koskaan nukkunut? Senkin voi avata nyt. No joo. Oletko koskaan nukkunut tässä? On. Siellä on katso sellaisia hyttysiä edessä. Täytyy. Oi juma! Siisti. Aika hyvä. Empiirisiä tutkimuksia. Miksi tässä on turhaa kyllä? Tää on pakee.
rantaudutte. Mä voin rantautua. Tän ajaa pitää. Mä voin rantautua. Siis jos mä ajan laivaa, niin kyllä tääkin onnistuu. Mitä laivaa? Terve, sama kuvaa video. Hieno tästä kaikista sisätilaista. Siis... Noniin, terve, täällä on Samuel. Täällä on Sino, meidän päähenkilö YouTube-kanavassa. Hieno WC-olotilat täällä. Loistavaa. Siinä on mun käsi. Se on Danny. Mitäs täältä alhaalta löytyy? Oi, otetaan flashi päälle, ei tällä löydy yhtään vittu, Erkki kävintää. Ai että, kyllä on mukavat oltavat täällä. Ai. Mistä täällä on? Vaikka mitä. No niin, otapa se sun kännykäs. Kiitos tästä. Vittu jätkä kuvas pystys, vaikka sitä vaakatasossa kuvattu. Kai. Sitä jääkaappia. Toi ohjaus on ihan saatanan matala, jos vertaa silleen. Eikö se ole iso ratti? Stura ratten, vittu Ei tää se- on Tää magee. hydraali varmaan, niin älä vittu. Vittu tää on magee. Siltä se vähän kyllä tuntuu. Se on. Tää on kyllä kauheen vanhaa. Se on varmaan pari vuotta. Mitä se on pari vuotta? 2-3 vuotta. Ai tonne lähetti jo Venäjällä. Me tuskin päästä Venäjällä kalaan. Siellä on kassoja. Matti.